Marraskuussa 1939 kohahdettiin, kun Neuvostoliitto syytti Suomea hyökkäyksestä. Neuvostoliitto väitti, että suomalainen tykistö oli iskenyt Mainilan kylään ja siellä oli saanut surmansa joukko neuvostoliittolaisia sotilaita muutamien haavoittuessa. Ohessa on Pravda-lehdessä julkaistu sarjakuva, jossa näytetään, kuinka Suomen johtajat ovat menettäneet päänsä ja hyökkäämässä Neuvostoliittoa vastaan ja kuinka heille on käymässä samalla tavalla kuin puolalaiselle johdolle. Neuvostoliittohan oli hyökännyt Puolaan 1939 vain hiukan sen jälkeen, kun Natsi-Saksa oli lännestä aloittanut hyökkäyksensä. Nämä kaksi suurvaltaa olivat jakaneet Puolan tuossa vaiheessa keskenään ja maailman huomio kiinnittyi uuteen suuntaan. Neuvostoliitto siis toden teolla syytti Suomea hyökkäyksestä. Neuvostoliiton ulkoministeri Vjatseslav Molotov lähetti 26. päivä marraskuuta 1939 Suomen Moskovan lähettiläälle nootin. Sen mukaan Suomen puolelta oli sinä päivänä kello 15.45 ammuttu 7 tykistön granaattia Neuvostoliiton puolelle. Nämä olivat surmanneet joukon neuvostoliittolaisia sotilaita ja upseereita sekä haavoittaneet muutamia. Nootissa luki muun muassa seuraavanlaisia väitteitä. Suomen alueelta tapahtuneen provosoivan ja neuvostojoukkoihin kohdistuneen tykistöammunnan johdosta neuvostohallitus on pakotettu toteamaan, että suomalaisten joukkojen keskittäminen Leningradin läheisyyteen ei ainoastaan muodosta uhkaa Leningradille, vaan itse asiassa on Neuvostoliittoa vastaan vihamielinen teko, joka on jo johtanut hyökkäyksen neuvostojoukkoja vastaan ja aiheuttanut uhreja. Neuvostohallituksen tarkoituksena ei ole paisuttaa tätä päällystön mahdollisesti huonosti johtamien Suomen armeijan joukko-osastojen suorittamaa inhottavaa hyökkäystoimenpidettä, mutta se haluaisi, ettei tällaisia inhottavia tekoja vastedes tapahtuisi. Tämän johdosta neuvostohallitus esittää jyrkän vastalauseen tapahtumien johdosta, ehdottaa, että Suomen hallitus viipymättä siirtää joukkonsa Karjalan kannaksella kauemmaksi rajalta 20–26 kilometrin päähän ja täten estää uudistuvien provokaatioiden mahdollisuudet. Tämä johti Suomen vastauksiin ja Neuvostoliiton vastauksiin joitamien kierroksien ajan, mutta Neuvostoliiton vaatimukset olivat selviä. Se vaati sitä, että Suomen tulisi vetää joukkonsa rajan läheisyydestä ja käytännössä siis luopua osittain siellä valmistelluista puolustusasemista. Täten Neuvostoliitto nooteillaan yritti painostaa Suomea siihen, että maa osittain luopuisi jo puolustusmahdollisuuksista. Suomen hallitus lähetti viimeisen noottinsa 29. marraskuuta, mutta siihen Neuvostoliitto ei enää vastannut, vaan Suomelle toimitettiin nootti. Sen mukaan, kuten tunnettua, suomalaisten joukko-osastojen hyökkäykset neuvostojoukkoja vastaan jatkuvat ei ainoastaan Karjalan kannaksella, vaan myös neuvostoliittolais-suomalaisen rajan muissakin kohdissa. Neuvostohallitus ei voi kauempaa sietää tällaista tilannetta. Muodostuneen tilanteen johdosta, josta vastuu lankeaa yksinomaan Suomen hallitukselle, Neuvostoliiton hallitus ei voi enää ylläpitää normaaleja suhteita Suomeen ja on pakotettu kutsumaan pois Suomesta poliittiset ja taloudelliset edustajansa. Tämä tarkoitti sitä, että Neuvostoliitto katkaisi diplomaattiset suhteet Suomen kanssa ja pian sotatoimet alkoivatkin ja syntyi sota, jota kutsutaan talvisodaksi. Siitä, mitä todella tapahtui, ei ole täyttä varmuutta. Aikalaishavainnot ovat osittain ristiriitaisia ja toisaalta monia yksityiskohtia ei tunneta oikeastaan lainkaan. Myös vakavasti otettavat historian tutkijat ovat asioista erimielisiä, nimittäin sen osalta, oliko kyse suorasta valehtelusta ja mitään ei koskaan tapahtunut, oliko koko homma lavastusta vai iskikö kenties Neuvostoliitto omalla tykistöllään Mainilan kylässä olevia joukkoja vastaan. Kuitenkin tosiasia on se, että historian tutkimuksen näkökulmasta Mainilan laukauksia ei koskaan ammuttu Suomen puolelta, ja toisaalta näitä menehtyneeksi väitettyjä sotilaita, heitä tai heidän hautojaan, ei ole koskaan löydetty, kuten ei myöskään näitä haavoittuneeksi väitettyjä. Lisäksi on muistettava käytännölliset seikat. Suomi pelkäsi, mutta oli myöskin varautunut siihen, että Neuvostoliitto hyökkäisi. Tämän takia suomalaista tykistöä ei ollut lähellä rajaa. Syyt olivat hyvin käytännöllisiä. Ensinnäkin, jos Suomen tykistö olisi sijoitettuna liian lähelle rajaa, niin pelättiin sitä, että Neuvostoliiton yllätyshyökkäys
voisi johtaa siihen, että nämä kallisarvoiset aseet menetettäisiin. Suomi oli siis varautunut siihen, että alkuvaiheessa puna-armeija tulee etenemään vanhan rajan ylitse, ja näinpä tykistä oltiin siirretty ja sitä pidettiin asemissa, jotka olivat sotilaallisesti katsoen turvallisemmat. Toisaalta suomalaisilla joukoilla oli myöskin ehdottomat määräykset siitä, että Neuvostoliittoa vastaan ei saa ryhtyä mihinkään provokaatioihin. Ei haluttu, että mikään vahinko tai väärinkäsitys aloittaa sodan. Onhan se myöskin toisaalta vaivan päivän selvää, että ajatus siitä, että Suomi olisi hyökännyt Neuvostoliittoa vastaan, oli järjetön ja absurdi. Suomi oli kaikilla olennaisilla mittareilla alkavassa konfliktissa altavastaajana, ja tällainen teko, joka olisi antanut Moskovalle syyn hyökkäykseen, olisi ollut järjetön ja suorastaan itsetuhoinen. Sen lisäksi myöskään ei ole olemassa mitään dokumentoitua tietoa, ei edes neuvostoliittolaisten väärentämään sellaista, joka olisi jollakin tavalla uskottava, että Suomella olisi ollut mitään tykistöaseita, jotka olisivat voineet iskeä Mainilaa vastaan. Kyseessä siis oli joko Neuvostoliiton lavastus, valhe tai kenties, niin kuin jotkut väittävät, neuvostoliittolaisten oma isku omia asemia vastaan. On kuitenkin muistettava, että tosiaan kuolleista tai haavoittuneista sotilaista ei ole löydetty jälkeäkään. Todelliset Mainilan laukaukset kuitenkin lopulta ammuttiin. Kesällä 1941 käynnistyi operaatio Barbarossa, natsi-Saksan hyökkäys Neuvostoliittoa vastaan. Tuossa sodassa Suomi oli Saksan liittolainen ja suomalaisjoukot lähtivät myöskin hyökkäykseen. Virallisen propagandan mukaan tavoitteena oli menetettyjä alueiden takaisinvaltaus sekä väärdyksen kostaminen. Kun suomalaisen 18. divisioonan sotilaat saavuttivat vanhan rajaseudun, niin 31. päivä elokuuta 1941 suomalainen tykistö iski toden teolla Mainilaan. Tämä tapaus hyödynnettiin propagandassa, eihän tällaista mahdollisuutta voitu olla käyttämättä. Kun nämä todelliset Mainilan laukaukset ammuttiin, niin paikalla luonnollisesti olivat taistelukuvaajat, ja tapauksesta tehtiin näyttävää propagandaa. Mainilan kylä valloitettiin pari päivää myöhemmin. Vaikka emme voikaan varmuudella tietää, mitä Mainilassa todella tapahtui tai ei tapahtunut, on Suomen kansallisarkistossa säilynyt kuitenkin mielenkiintoinen sähkö. Ohessa on Somerikon rajavartion lähettämä sähke, jossa kerrotaan siitä, että rajavartijat todellakin kuulivat räjähdyksiä ja mahdollisia tykistön laukauksia Neuvostoliiton suunnalta. Mitä sitten todella tapahtuikaan? Tätä tuskin tarkalleen ottaen tiedetään missään enää, kenties jossain neuvostoliittolaisissa arkistossa, jota Venäjällä säilytetään, vielä on totuus löydettävissä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.